mitä vaihtoa vielä tehnyt. Niitä on odotettavissa sitten varmasti tauon jälkeen. Björk Strandvall, ja sinne menee! Kapteeni Strandvall vetää vasurilla vastustamattomasti pallon sisään. Näihin tämän Strandvallin vapaapotkun jälkeen. Hyvä vapari ja Östin hieno torjunta. Nätisti pelaa VPS, pallo pysyy maassa ja sitten tulee Seabrookille paikka pallon maalissa, mutta tämä on kuitenkin... Näin pallon ottaa Kerr. Strandvall hakeutuu keskelle, tulee jo boksin sisään. Taitavaa, tolppaan kumahtaa. Strandvall. Strandvallin vasurin keskitys sinne maaliaukolle. Seabrook ei pääse muuttamaan pallon suuntaa. Hop hop, Pyhara. Kerr. Kerr pistää loistavan syötön ja Ameobi on yksin läpi. Loiri tulee vierestä. Pelaa puhtaasti. Ameobi nurin. Ja sitten Mypa vaihtelee. Oi mikä hölmöily ja Strandvall pistää sinettiä tälle kamppailulle. Ja Soirin kantapäästä pallo tulee Strandvallille ja ei tässä ole Pyhärannalla minkäänlaisia mahdollisuuksia. Siinä näin. Outomaalia. VPS on toisella puoliajalla näyttänyt vahvuutensa. Seabrook tulee taitavasti kahden pelaajan välistä ja syöttää Strandvallin maaliteko paikkaan ja lukemat ovat 4-1. Sebastian Strandvall huudattaa vielä kertaalleen vaasalaisyleisöä.
Timi Lahti pistää hyvän puolenkäännön tuonne ihan vasempaan laitaan. Nyt VPS:llä hyvä paikka, hyvä painava veto Strandvall ja siellä on. Pallo painuu vastustamattomasti takakulmaa ja näin on tilanne 1-1. Tuli vähän niin kuin varkain Aki tuo tilanne tuohon. Hyvä poikkisyöttö tuolta laidalta vaparin jälkeen tuohon 16 taakse 18 metriä. Hivenen ehkä alakerta nukahti. Toivottavasti nyt tämä tunnelma välittyy sinne teille. Täällä on huikea tunnelma, täällä on Valkeakoskella. Strandvall pallon takana, VPS pelaa europelejä, on 0-1 tappiolla. Tästäkö se tasoitus tulee? Strandvall, Björk ja Strandvall. Ai, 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 mitä tekee Sebastian Strandvall? Mikä maali, mikä maali? Ja koko yleisö nousee seisomaan. Strandvall on paukuttanut näistä joskus ennenkin. Tosi hyvä potku. Se leijapotkua varmaan hakee siihen. Strandvall vapaapotkun antaa ja hakee kuin hakeekin tuolta 30 suoraan vetoa, niin kuin sanoit, ja sinne se painuu maalin vasempaan alanurkkaan. Se oli painava laukaus. Ja oli, kyllä se. Hyvin. Siitä lähtee muuri yli. Juuri oikein korkuinen ja Ville saa vähän kättä väliin, mutta